Ja tästä lähtee NHL 25 Franchise Mode Deep Dive traileri. Nyt on hypeä päällä. Pitkään on tätä kerätty ootella. Gameplay-videotkin tuli jo pitkä aikaa sitten ja helvetin hyvältä näyttää. Ja tällä kanavalla totta kai Franchise Mode isossa roolissa ja tulevan pelin Franchise Mode saa ehkä vähän uusia ulottuvuuksia noin muutenkin. Ja nyt toivotaan, että EA olisi vihdoin panostanut tähän. Tulisi jotakin uutta. Ainakin trailerin pituudelta voidaan odottaa jo aika paljon 17 minuuttia ja siihen nähdään, että noin Maddenit ja Fifojen hommat on ollut 4 minuuttia, niin tässä voi olla ihan asiaakin. Katsotaan, toivotaan. En tiedä asiasta mitään. Toivoisin, että sopimusneuvotteluihin olisi ainakin panostettu vähän samalla tavalla vaikka miten Maddenissa. Uudet valikot on ainakin. Näyttää ihan hyvältä. Varmaan ottaa aikaa, että näihin tottuu. Mutta toisaalta ehkä hyvä, että tuolla R1-L1 ei tarvi ihan niin paljon juoksennella ympärinsä. Ennen pelejä näyttäisi, että odotusarvoltaan maalivahit, jotka olisi mahdollisesti vastakkain tuossa, niiden statsit näkyy. Se on kiva pieni uudistus, etenkin playoffeja ajatellen. Ja sitten matchupista näkee maalit per peli, maalit vastaan per peli, YV-tä, AV-tä ja joukkueen leaderit. Onkohan sitten pistepörssiä vai mikä se on sitten samasta valikosta näköjään pystyy pyörittelemään sarjataulukon tilannetta. Ja no, näköjään sieltä löytyy. Hyökkäjien pisteet, puolustajien pisteet, maalit, syötöt, ruukeiden pisteet ja veskarin voitot. Tuo on ihan kiva. Sitten näkyy samasta valikosta myös League Leaders. Box scores will bring up all the games that are played in the NHL. So all 1300 plus games, or if you have a custom league, all however many games you've chosen to do. You can go to any game, not just your own team. So you can go to any game and select a game and view the box score for that game. I can view the events that are from that game, who scored, what penalties were there, as well as the stats for each individual player on both teams. Okei, tää on siisti. Eli boxscoret ihan jokaiselta joukkueelta, ihan mistä pelistä vaan, koko kauan ajalta pystyy kattoo. Siis ihan random peleistä pisteet, ja tämäkin nimenomaan ehkä tuo sitä syvyyttä tähän peliin, pystyy tarkistelemaan ja muistelemaan menneitä. Ja pelaajista näköjään sama homma, pystyy per niinku viimeaikaisia suorituksia katselemaan ja per peli, miten on peliaikaa, laukauksia, pisteitä, mitä kaikkia näitä tilastoja on. Tuommoista pientäkin vaan. Ja sitten splitattuna pystytään katselemaan viimeiset 10 peliä kotona vieraissa divisioona sisällä konferenssissa ja joukkueita vastaan, mitä on pelannut. Jaha, ja tämä on kans ihan kiva. Palkinnot näkyy nykyään tuolla tiedoissa. On muuten oikeasti semmoinen, ei sitä varmaan varsinaisesti hyötyä ole, mutta tommoinen kiva pikku lisä. Sopimusneuvottelut, siirtokieltoja, ja niin kuin näkyy, niin tuossa lukee, että organisaatio Interest, mikä on hyvä, olisi hienoa tietysti sillä tavalla nähdä, että miksi joku asia kiinnostaa joukkueeseen, miksi ei, mutta helpottaa pelaajakauppoja. Mun mielestä tuo on paljon parempi, että me nähdään, että haluaa joku pelaaja oikeasti siirtyä joukkueeseen vai ei. Ei tarvitse välttämättä ihan yltiöpäisiä summia tarjota, tai sitten taas jos halutaan välttämättä joku pelaaja paskaporukkaan, niin silloin täytyy tarjota. Tässä käytiinkin läpi sitten oikeastaan, mikä tuo haasteen, mutta myös ihan älyttömän siistin ulottuvuuden tähän peliin. Eli tosiaan Team Interest on tuolla, onko pelaaja kiinnostunut organisaatiosta, sopimuksesta ylipäänsä. Pelaaja pystyy pyytämään omia pyyntejä, mitä haluaa sopimukseltaan. Esimerkiksi Ekbladin ruudussa tuossa oli, että ykkös YV:tä. Ja sitten itse pystyy lupailemaan jotakin ruutua pelaajille. Lisäksi sitten on noi no trade closet ja no movement closet ja osittaiset kielot, että johonkin tiettyihin joukkueisiin esimerkiksi. Joo, 4 joukkuetta, mihin ei voi, 8 joukkuetta, mihin ei voi, 12 joukkuetta, mihin ei voi treidata. Aivan älyttömän siisti. Sam Bennett ei ole tässä kovin innostunut liittymään tämän kaverin joukkueeseen. Sen kanssa voi käydä vähän porisemassa asiasta. Ensimmäiseksi voidaan selitellä, että haluttaisi sut joukkueeseen. Sam Bennettihän se totta kai ilahduttaa kovasti, että hänestä haluttaisiin iso palanen joukkueen runkoon. Sitten siltä voi kysellä, onko sillä jotakin sopimuksia pöydällä. Voi kertoa jollain tapaa, että miksi
Benetti fittaisi just meidän joukkueeseen, ja miksi se olisi loistavaa, loistava pala hänen uransa kannalta. Ja niin kuin tuossa vastaa Benetti sitten, että tämä joukkue ei ole ihan ykkösenä listalla, mutta on valmis kuuntelemaan. Ja sitten voi lähteä neuvottelemaan joukkueen statuksesta tai markkinan koosta. Ja tämä on vähän samanlaista kikkailua, miten noiden coachien kanssa ollut aikaisemmin, että iso markkina ja Benetti haluaisi, että olisi semmoinen keskikokoinen markkina, mutta se ei ole kiveä hakattua, jos siinä on jotakin muuta, mikä olisi hänen mielestään tärkeämpää, niin sen kanssa voidaan neuvotella. Ja tässä niin kuin iso markkina, niin kuin Vancouver voi vie uraa ihan uusiin ulottuvuuksiin. Sitten tulee Precious and Success, I'm not gonna lie, your perspective has been in Lichtenin and it's made me rethink my preference on night. I'm open to it. Eli tämmöisellä pienellä perustelulla, mitkä varmasti aukeaa vähän enemmän vielä, kun ne tulee suomeksi lukemaan ruudussa, niin Benetti vähän innostuu tästä, että hetkinen, tässä voi olla joku hyvä juttu. Ja sitten pystyy vähän uudestaan kyselemään, että mahtava juttu, että tuosta olit kiinnostunut, hei, haluatko vähän organisaatiosta kuulla lisää, ja jälleen Benetti sanoi, että ei ole ihan ekaa vaihtoehto, mutta kerrohan nyt toki, että me ollaan nouseva joukkue ja niin edelleen. Tulevaisuus on kirkas ja nyt Benetti ilmoittaa, että haluaisi olla contenterissa nyt ja se olisi niin kuin elinehto oikeastaan sille sopimukselle. Ja sitten voidaan taas vastata siihen tai jättää keskustelu sikseen, että on playoff-joukkue ihan varmasti. Tarvitaan hänen kaltaisia pelaajia tai mitä ikinä siinä lukkeekaan, mutta ajatus, että näitä keskusteluita avulla pystyy vähän kikkailemaan ja saisi vähän paremmaksi näitä juttuja, niin kuin tuossa Benetti oli sille, että hetkinen taas uusi perspektiivi asiaa ja yhtäkkiä organisaatiosta kiinnostus nousee useamman pykälän ja soppari on helpompi neuvotella, niin kuin Benetti osa sanoi, että haluaa 5 vuotta ja sitten pystyy vähän kikkailemaan, haluaako vähempää vai enempää. Ja jos tuosta 5 vuodesta, minkä Benetti haluaa, ne hoitat 1 vuotta, niin se luultavasti sanoo, että kiinnostus meni sitten siinä ja mittarit putoaa nollille. Ei ole valmis semmoiseen sopimukseen, mutta 5 vuotta kun on, niin päästään taas negosioimaan tai sitten muuttaa sopimusta tässä vaiheessa. Benetti pyytää palakkaa, 7 miljoonaa, ja sitten pystyy miettimään tätä, että olisiko vähän joukkueystävällisempää palakkapyyntöä. Ja sitten näyttääksemme Benetin value jo siitä, että se liittyisi joukkueeseen, niin sitä pystyy vähän sitten muokkailemaan sitä sopimuspyyntiä tässä vaiheessa. Pystytään nostamaan palakkaa, pystytään lisää noita, mikäs toi close nyt on suomeksi, noita liikuttelukieltoja tai jotakin vastaavaa. Ja sitten pystyy aina 100 000 kerrallaan nostelemaan näköjään palakkaa, että heitetäänpä tuohon suoraan 9 miljoonaa. Ja Benetin mielestä totta kai tämä kuulostaa loistavalta diililtä. Ja sitten lisätään vähän no movement clausea siihen vielä, mikä tässä on homman nimi. Koko sopimuksen ajan olisi tämä clause käytössä. Ja Benetti haluaa mahdollisimman paljon turvaa itselleen ja omalle sopimukselleen. Ja lopulta kaikki menee maaliin. Pystyt ehdottamaan, että hei, ykkösketju lyö sut. Se on sun rooli. Sä oot näyttänyt sun skillit ja taas ollaan tyytyväisiä. Ja näin ollaan saatu Sam Benetille 5 vuoden lappu 9 miljoonaa cap hitillä yksisuuntaisena. Ja täydellisen no movement clausena koko paska aja ja luvattu vielä ykkösketjun rooli. Ja noin Benetti onkin yhtäkkiä täydellisen kiinnostunut. Sitten pystytään vielä päättämään, että kuinka pitkään soppari on pöydällä. 2 päivää, 3 päivää, 4 päivää, kuinka paljon annetaan muille joukkueille mahdollisuuksia. Ja niin kuin esimerkiksi tässä tapauksessa Benetti olisi hirveän kiinnostunut tulemaan tähän. Ja sitten se tilanne, josta muut joukkueet olisi varmasti Benetin perässä, niin mitä vähemmän sanat muille joukkueille aikaa, niin totta kai sitä vähemmän tulee todennäköisesti tarjouksia. Muut joukkueet ei kerkeä tehdä palkkakattoon tilaa tai mitä ikinä. Toisaalta sitten taas Benetti ei tässä tällä tapauksessa pystyy mahdollisesti päättämään omia tai perheasioita tai mikä ikinä se kuvitelma tässä tilanteessa onkaan, niin nopeasti ja se hylkää sitä lopun kaiken sopimuksen. Eli mitä lyhyempi aika, sen riskialttiimpi tarjous. Ja Sam Benet liittyy vaan Vancouver Canucksi. Sitten niin kun nähdään, mennään tekemään vaihtoja, niin pystyy katsoa suoraan tuolta, kenellä kaikilla on jonkunnäköinen siirtopykälä. Siellä on no momenttia ja sitten toi, onko toi nyt, että joihinkin joukkueisiin pystyy siirtyä, vai mikä toi MNTC onkaan. Sitten mennään Ekbladiin sieltä. Ja tradeable teamlist löytyy tuolla Ducks, Bruins, Sabres, Flames, Blackhawks, Blue Jackets, Red Wings, Kings, Wild, Canadiens,
Islanders ja Rangers. Siinä on näköjään parikymmentä joukkuetta tuossa listassa, mihin Ekblad voi siirtää. Ja jos haluaa Ekblad siirtää tässä tapauksessa johonkin joukkueeseen, mikä ei ollut listalla, niin hänen kanssa pystyy keskustelemaan tässä asioista, että taipuisiko se mielipide pikkusen, että saataisiin joku haluamamme pelaaja. Ja tämä jos menee perseelle, se vähän pelaajan moraalia laskee, ja nämä on aika riskihommia näköjään. Pressure success on very risky. We would like you to waive your clause so we can trade you. Ja tässä vaiheessa Aaron Ekblad sanoi, että tämä on ihan perseestä, että käytä mun siirtolistaa, jos haluat siirtää, mutta hän haluaa olla auttamassa joukkuetta voittamaan täällä. Ja sitten pahoitellaan sen jälkeen. Sitten pystytään juttelemaan näköjään muutenkin ehkä vähän eri tavalla. Aikaisemmin ei pystynyt juttelemaan mitään muuta kuin noiden pelaajien valitusta lähinnä vaan. Joten nyt pystyy niinku season goalia kyselemään, tai onko jäällä tapahtuvia taktiikoita peliä varten, tai sitten tuo close option, jos halutaan purkaa se. Ja Matthew Tkachuk tässä tapauksessa haluaa sitten, että mikä juttu, että mitä siitä halutaan jutella, että onko tällä jotakin joukkuetta, mihin voidaan siirtää. Ja Matthew Tkachuk näyttää tälle vähän vihreätä valoa, että tämä on vähän uutta, vähän yllättyy, mutta voi miettiä asiaa ja toimittaa listan sitten. Sähän tuolta Tkachukilta yksi joukkue on täydellisen siirroistavan pykälän jälkeen, mihin se voi siirtyä, ja se on Montreal Canadiens. Ja nyt sitten tämä seuraava pätkä keskittyy sitten tuohon kauden tavoitteisiin ilmeisesti, eli uusi keskustelumoottori, millä nimellä tätä aluskaa. Ja sitten tuossa lukee, että just season goals to give challenge to your players for gain attributes, X-factor and potential, mikä vaikuttaa helvetin hyvälle. Tässä vaiheessa Kevin Korczynski haluaa totta kai jonkun porkkanan, millä voisi voittaa pelejä, ja otetaanko lyhyt aikainen tuommoinen tavoite. Good start is important, so let's focus on the first stretch of the season. Ja long termi on sitten oletettavasti, että koko kauen mittainen. Ja Kevin Korczynski haluaisi kuulla tästä asiasta lisää. Let's set stat-based goal for you this season. Elikkä pisteitä, palakintoja, tai sitten voidaan fokusoida yhteen asiaan, missä Kevin Korczynski on hyvä, on se sitten vaikka taklauksissa tai syöttelyissä tai mikä, niin voi ansaita sieltä X-faktorin. Ja siitä lyötiin lukkoon tavoitteeksi 40 syöttöä Kevin Korczynskille. Siellä on meetingin avaipleja, lukkeekin täällä pelaajan tiedoissa. Korsan promises stat challenge for the assist, ja siitä sitten potentiaali voi nousta tai saa joku X-factor-kyvyn. Sitten voi on ice play juttuista keskustella. Okei, jokaisella pelaajalla on oma adaptability, en tiedä yhtään mikä se on suomeksi, mutta käytännössä pelaajan pelityyliä voi tehdä puolustuvasta pakista kiekollisen pakin tai hyökkäävän puolustajan tai työmyyrästä kovaa naaman tai mitä näitä ikinä onkaan. Tai sitten vaihtaa suoraan vaan pakihyökkäjäksi, leftin pakin, rightin pakiksi ja niin edelleen. Ja tuon adaptabilityn täytyy olla korkealla, niin se pelaaja on silloin innokkaampi ryhtymään tämmöisiin toimiin. Ja näissäkin on, että ei välttämättä pelaaja tosissaan suostu, niin kuin tässäkin on 50-50 vähän niin kuin tuon pelityylin mukaan, että meneekö se läpi vai ei. Mutta näissä on riskipalakintosuhdanne. Ja varmaan moraalia menettää, jos ei halua sitten muuttaa tämmöisiä asioita. Speak to the player about their primary or secondary position. The younger the player, the lower the morale and the higher the overall will factor into the player being more willing change. Eli käytännössä junnut, organisaation kyrpiintyneet tai supertähet ei luultavasti halua hirveästi pelipaikkoja vaihella. Ja tässä nyt halutaan pelipaikkaa ihan suoraan vaihtaa. Korczynski on kyllä sitä mieltä, että hän haluaa sitä vasemmalla pysyä. Ja sitten pelaajilla on ilmeisesti näköjään myös joku tämmöinen puolustuskyky, niin kuin tavallaan suullinen itsensä puolustuskyky, että haluaako, kuinka tavallaan jääräpäisiä ne on niin kuin näiden asioiden suhteen. Että tuossa on niin kuin change position, että halutaan, että vaihdat suoraan paikkaa tuohon oikealle puolelle, tai sitten halutaan, että opetetaan sua vähän siihen raitin pakiksikin, että oot niinku ykkösvaihtoehto vasemmalle, mutta
mutta mahdollisesti saatetaan tarvita joskus korvaavaa oikealle, niin olisi hyvä istumaan siihen. Ja kyllä, paki voi vaihtaa sentteriksi tai laituriksikin. Tässä vaiheessa yritetään saada suoraavaa right defensemaniksi, ja se ei ole Korczynskin mielestä kovin hyvä idea. Ja sitten voit kysellä jostain muusta asista lisää tai lopettaa keskustelun sille tolalle. Sitten coachien kanssa pystyy kanssa juttelemaan, lyömään vähän seasonkoalia tai mihin preseasonilla pitäisi keskittyä. Tässä tilanteessa coach haluaa sitten tietää, että mitä täällä on GM:llä mielessä. These essentially are buffs to your team that you get for the season. Ja pystytään sitten, että tältä vahvimpia joukkueita sarjassa, meitä ei pukata ulos kiekoilta, oltaisiin taitavampia joukkueita, oltaisiin vielä viittä vastaan vahvoja, oltaisiin ylivoimalla vahvoja, oltaisiin alivoimalla vahvoja. Videosessioita voisi pitää joukkueelle näköjään coachi enemmän, team bonding, ja, tai sitten maalivahteihin voi lyödä kaiken fokuksen, ja niin kuin tuossa lukee, että preseason fokus sitten on niinku maalivahille on tässä esimerkiksi tarjolla, että 2 tai 3 plussaa johonkin tiettyyn niinku vaikka räpylälle tai kilivelle. Ja sitten esimerkiksi videosessiot voi pistää miinusta vaikka rannelaukauksen ja lämärin kovuudelle, mutta sitten taas puolustuksen tai hyökkäyksen tietoisuutta 2 tai 3 lisää, 5 vastaan 5 voi lisätä. Kiekkokontrollia, hyökkäystietoisuutta tai sitten harhauttelukykyä huonontaa. Eli tästä voi tulla melkoista kikkailua, etenkin ala, kun kaikki on uutta ja jännää. Välissä vaihdetaan vähän näköjään kameran kuvakulmaakin. Okei, coachilta pystyy kyselemään, mitkä on niinku parhaat keittiökoostumukset. Okei, eli pystyy coachilta kyselemään niinku kentällisten jääaikoja. Ne on tässä tapauksessa lukossa. Okei, nämä on käytössä vasta niin pre-seasonin jälkeen, että voi coachilta kysellä ajatuksia. Tuolla on kauan kimpussa jo 15. lokakuuta, että ei ole enää pre-seasoni käynnissä. Tuolta voi jää ketjusta hypätä suoraan coachin juttu sille game plania tälle joukkueelle. Mitä se on mielessä. Ja sitten pystyykö siellä parhaat ketjut ja paras tapa tavallaan saada meidän pelaajista paras asia irti. Ja sitten toi jää aika tosiaan, mikä tuossa äsken olikin. Aha! Käsitinkö väärin? Ja tässä onkin semmoinen tilanne, että coachi päättää ketjut, mutta tässä voi teille lähteä säätämään, jos haluaa. Ja tässä vaiheessa coachi sanoo, että yleensä hän päättää kentälliset, mutta voin kuunnella, mitä sulla on mielessä. Sitten mietitään, hypätäänkö hyökkäyksen vai puolustuksen kimppuun. Halutaan kakkosketju sentteristä, kuka siellä pelaa. Tällä hetkellä Pius Suteri, sentterinen, our second line. Ketä sä mietit siihen, kenet voisi laittaa. Ja sitten se ehdottelee pelaajia, että Elias Petterssonin pitäisi olla siinä. Ja sitten voi taas kysellä, että kukas meillä siinä sitten laajalla pelaa. Sitten tällä hetkellä Jake DeBruski. Ja ollaan sitä mieltä, että no sehän se on. Ja näin ollaan tyytyväisiä asioihin. Ja sitten tuosta on Head Coach Preferred Lines. Ja kun niistä on keskusteltu, niin Pettersson on nyt kakkosketjussa. Sitä voi heitellä sitten tuonnekin, mutta sä pystyt suoraan ottaan tuonne, että mihin coach on niinku tyytyväinen, mitä se haluaa. Tää vaikuttaa hyvältä. Vitsi, tää tulee saamaan valmentajia kenkään kauan aikana, jos ne ei tykkää ajatuksista. Ja yleisön pyynnöstä vielä NHL:llä semmonenkin tässä meillä tarjolla. Okei, eli jos on tullut joku trade ja sitä ei ole kerätty päivittää, kun aloittaa franchise mode, niin sä pystyt itse käymään rostereista heittää nyt myös sitten trade-pikkejä toisiin joukkueisiin franchiseja ajatellen. Ei pelkästään enää pelaajia, en ole ikinä käyttänyt, enkä tule varmasti ikinä käyttämäänkään. Sitten täällä on vielä jotakin näistä junnuista. Mitäs me näistä nähdään? Hienot uudet kuvakkeet ainakin tuolla, mutta pelaajilla ei ole naamoja edelleenkään. Mä en oikein ymmärtänyt, mitä siinä puhuttiin, mutta vitsi, että tää näyttää siistiltä. Ei tämä hypeä tästä ainakaan laskenut, ja se on semmonen homma, että jos kaikki menee ihan täysin putkeen, niin perjantaina ollaan sitten NRin kimpussa. Voi olla, että se menee lauantain puolelle. Katsotaan, miten siinä käy, mutta joka tapauksessa ensi viikolla alkaa NRit, ja olipahan siisti juttu. Mulla itselle henkilökohtaisesti se, mihin mä toivoin uudistusta, niin tapahtui aivan täydellisesti, mikä on ihan sairaan siisti juttu, ja
nostaa kyllä niin kuin odotusarvoja tätä peliä kohtaan. Varmasti siellä on edelleen paljon puutteita, mutta suunta on oikea, loistavaa EA, ja jättäkää kommentti alas, mitä mieltä olitte. Nyt se on minusta kiitos ja moi!